kaikille ja tervetuloa. Mun nimi on Heli. Tämä on 15 tunti. Tänään opimme aikamääreitä. So, here are all the words that we are going to learn on this lesson. And so if you know this, you can skip this lesson, but we will go over these words slowly, so you can repeat them many times after me, so you will learn them better. And we'll have some examples in the end. An hour is tunti. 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 A day is päivä. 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 A week is viikko. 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 A month is kuukausi. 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 A year is vuosi. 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 Today is tänään. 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 Tomorrow is huomenna. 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 Yesterday is eilen. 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 The day after tomorrow is ylihuomenna. So you just add yli. Ylihuomenna. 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 And the day before yesterday is toissapäivänä. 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 And if you wanna say like the year before last, we just add toissa in the beginning of the year. So we say toissa vuonna. Toissa vuonna. Toissa vuonna. Toissa vuonna. Always is aina. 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 Every is joka. So you just add joka in the beginning of what you are saying, like every day is joka päivä. Joka päivä. Joka päivä. Joka päivä. Joka päivä. And every week is joka viikko. Joka viikko. Joka viikko. Joka viikko. Joka viikko. So every summer is joka kesä. Joka kesä.
Joka kesä. Joka kesä. Joka kesä. And so on. Every year would be joka vuosi. And every hour would be joka tunti. Usually is yleensä. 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 Sometimes is joskus. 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 Never is ei koskaan. Ei koskaan. Ei koskaan. Ei koskaan. Ei koskaan. Ei koskaan. Occasionally is silloin tällöin. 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 And in spoken language we sometimes say silloin tällöin. Silloin tällöin. Silloin tällöin. And ensi means next. So if you want to say next week, we just add ensi in the beginning. So next week is ensi viikolla. Ensi viikolla. Ensi viikolla. Ensi viikolla. Ensi viikolla. Can you hear my dog barking? I hope it doesn't bother you. Oh, now it begins. You have to wait. Ensi means next. So if you want to say next week, we just add ensi in the beginning. So next week is ensi viikolla. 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 And this means like if we are going to meet next week, it would be like me tavataan ensi viikolla. This is the form that we would use when saying something is happening next week. But if we are talking about ensi viikko, like next week is rainy, ensi viikko on sateinen. So that's why we have here ensi viikolla. It would be the time when we are speaking normally in language when something is happening. So next month is ensi kuussa. Ensi kuussa, which means we are going to Germany next month. Menemme Saksaan ensi kuussa. But if we are talking about the next month, like next month is rainy, we would say ensi kuukausi on sateinen. So something happening next month is ensi kuussa. Ensi kuussa. Ensi kuussa. Ensi kuussa. Ensi kuussa. Ensi kuussa. And next year is ensi vuonna. Ensi vuonna. And if you would speak about next year is rainy, ensi vuosi on sateinen. But something happening next year, it would be ensi vuonna. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Ensi vuonna.
And sitten means ago. A week ago is viikko sitten. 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 A month ago is kuukausi sitten. Kuukausi sitten. Kuukausi sitten. Kuukausi sitten. Kuukausi sitten. Kuukausi sitten. And so on, an hour ago would be tunti sitten. Tunti sitten. Tunti sitten. Tunti sitten. Tunti sitten. Tunti sitten. And a year ago would be vuosi sitten. Vuosi sitten. Tunnin päästä would mean in an hour. Tunnin päästä. Tunnin päästä. Tunnin päästä. Tunnin päästä. Tunnin päästä. Tunnin päästä. And viikon päästä means in a week. Viikon päästä. Viikon päästä. Viikon päästä. Viikon päästä. Viikon päästä. And kuukauden päästä would be in a month. Kuukauden päästä. Kuukauden päästä. Kuukauden päästä. Kuukauden päästä. Kuukauden päästä. And vuoden päästä would mean in a year. Vuoden päästä. Vuoden päästä. Vuoden päästä. Vuoden päästä. Vuoden päästä. And here are some examples. I go home tomorrow would be menen huomenna kotiin. Menen huomenna kotiin. Menen huomenna kotiin. Menen huomenna kotiin. But you can say this huomenna in the beginning of the sentence, or in the middle, or in the end. You can also say huomenna menen kotiin, or menen kotiin huomenna. So, menen huomenna kotiin, huomenna menen kotiin, menen kotiin huomenna. Syön tänään pizzaa means I eat pizza today. And again we can put tänään in the middle, in the beginning, in the end. So we can say syön tänään pizzaa. Syön tänään pizzaa. Syön tänään pizzaa. Tänään syön pizzaa. Tänään syön pizzaa. Syön pizzaa tänään. Syön pizzaa tänään. Syön pizzaa tänään. And if we wanna say, it always rains in the summer. Kesällä aina sataa. Aina kesällä sataa. Kesällä sataa aina. Kesällä aina sataa. Aina kesällä sataa. Kesällä sataa aina. Juon yleensä maitoa means I usually drink milk. Juon yleensä maitoa. Or yleensä juon maitoa. Yleensä juon maitoa. Juon maitoa yleensä would not be incorrect, but it would not be usually used. So when we say yleensä, it's normally in the beginning or in the middle. Juon yleensä maitoa. Yleensä juon maitoa. Laulan joskus kotona means I sing sometimes at home. Joskus laulan kotona. Laulan kotona joskus. Laulan joskus kotona. Joskus laulan kotona. Laulan kotona joskus.
And I go to the gym next week would be menen salille ensi viikolla. Ensi viikolla menen salille. Menen ensi viikolla salille. Menen salille ensi viikolla. Ensi viikolla menen salille. Menen ensi viikolla salille. I traveled to Finland this year. Matkustan Suomeen tänä vuonna. Tänä vuonna matkustan Suomeen. Matkustan tänä vuonna Suomeen. Matkustan Suomeen tänä vuonna. Tänä vuonna matkustan Suomeen. Matkustan tänä vuonna Suomeen. Kiitos kun katsoit. I hope you enjoyed. On the next lesson, we are going to learn how to count fast. In Finland, we have these really short names for the numbers. Y-ka-ko-ne-vi-ku, and so on. And this we only use when we count. So this lesson is for you if you are going to play hide and seek. So I hope I see you soon. Bye.